Sä näet Stön ja Astran kadun kulmas heittää noppii D8. 20 piste on Kääpiö, Astra loittii. DD on pelin nimi, välillä on hyvä palata juurille. Stö on vanhan koulun pelaaja, aloitti Kyvä V suunnilleen. Ötsili V, kaikki tää kokemus nostanut leveleit. Ei olla hautajaisissa, silti rokataan koko mustii hepeneit. Mustat lasit, musta vyö, sulla on vaan mustat sukat. Se alkaa elää loppuus työhön, arvaat varmaan kuka. Arvuttaja Stö, kautta räppäri lukee käyntikortissa. Astran aika astuu öiku on pajarit horisontissa. Kadun kulmas sohva, eli hilusti jalkatilaa. Stö on esimerkki ihmisestä, jonka Tetris kerkes pilaa. Kytät kurvaa mestoilla, nyt teemana juoksut. Stön pudin erikoisuus, 8 mailin tuoksut. Kokonaan mustat juoksulenkarit, jäljelle jäi savupilvi. Ilmeisesti ei meitä saa kiinni, kävi kytille vasta ilmi. Musta uniformu pää, niinku oisin juossu hautajaisissa. Onnekas et on vielä tää. Ja on takas jo kadulla aamulla aikaisin, joten tiedät mis mut löytää. Sä mis katu ojat löyhkää, sä mis katu kuma höyryää. Sä mis pysyy nöyränä pää. Musta uniformu pää, niinku oisin juossu hautajaisissa. Onnekas et on vielä tää. Ja on takas jo kadulla aamulla aikaisin, joten tiedät mis mut löytää. Sä mis katu ojat löyhkää, sä mis katu kuma höyryää. Sä mis pysyy nöyränä